Tervetuloa katsomaan videota, ja tänään pelataan superkätteellis kakkosta ja hankitaan tässä kulkusia normaaliin tapaan jo. Jos mun piti lähteä ja me tiedetään missä ne kulkuset nyt tällä hetkellä on, mutta se riippuu siitä muistanko missä ne kulkuset on. Tää oli se eka. Näin. Tuolla puolella oli se. Näin. Tänne me varmasti joudutaan varmaan 100 kertaa. Okei, jos näin pitää päästä tää huoneiston läpi. Hyvin sitä muistaa. Mä meinasin jo sanoa, miten mä pääsin tosta ilman, että mä satutan itteeni tuohon, mutta en mä sitten ihan päässytkään. Me päästiin tänne. Tää on vaikea kohta. Niin, täältä sä löydät tuon. Täältä sun pitää hypätä tonne. Vai tuossa on... No, oisit heti sanonut! Mä oon ollut tässä levelissä niinku pitkään aikaa, niin luuletko, että mä muistan nää kaikki jutut? Sori mainos, mun on nyt vaan pakko katsoa mainos, koska... Daryl? Koska... Oh my god, Cardi B! Did you just attack my village in Coinmaster? Yeah. Let me tell you something, okay? Everybody know Cardi the Coin Master. Coming after me? Mistakes, disaster. I got a billion coins. I'm never gonna stop. I attack you and I raid you all the way to the top! Oh no, you didn't. I did. So you came all the way over here just to tell me that? Actually, I came here for a cup of coffee. Right. Coin Master, download now for free. Okay. Siellä on se. Ylös. Kaikki kulkut tästä levelistä. Woo, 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 woo. Tässä kohta pahtuu, kun sulla on virhe. Mä painan jostain, niin sitten ne kulkuset katoaa, mutta ei ne nyt katoakaan. Mä haluan nähdä, kuinka monta kulkusta on maksimissaan saatavilla tässä pelissä. Ja mä haluan tietää, että tossakin on kulkune. Tämän just ole saanut. Niin, siellä oli eka kulkunen. Mitäs täällä on? Okei. Tää on niinku tulimylly parkourmestar. I want to go back. Se saattoi olla kulkunen. Mä voin pylly. Okei, eli tonne pitää päästä. Seuraavalla kerralla tuen näin. Kiipään. Okei. Pitää ottaa se perfekti.
timing. Nyt on perfect timing. Hienosti kuolin tähän oikein jättä. Näitä perfektejä on niin ärsyttävä vetää varmaan sitten. Mutta ainakin kulkuset ollaan sitten saatu. Kiinnostavaa nähdä siellä kulkunen, jos siellä ei ole kulkusta. Niin mä kuolen. Koska se on turhaa sitten. Nyt pitää olla tarkkana näiden tulikykkyjen kanssa. Tuossa te kuulette minun vastaukseni. Te pystytte kuunnella, että mä tulen hulluksi. Mä siis en voi vaan käsittää, se kulkunen oli niin lähellä. Mä vihaan tätä parkouria. Näettekö te? Mä menin tuosta tulitangosta läpi. Jos täällä ei olisi näitä tulitankoa, mä olisin varmaan niinku voittanut tämän koko pelin. Hyvin mulla menee. Mä en pelannut Lunalla, kun tässä pitkään aikaa. Sillä on Luna, hello. Luna, bye bye. Tämä voidaan muistaa sellaisena rageemisen jaksona. Jos haluatte kuunnella outoja ääniä, kun minä ragean, niin tänne vaan katsomaan. Wii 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 waa. Mä en pysty keskittyä jostain syystä. Mä en keskity. Puhun aivan liikaa. Mä sain sen! Jos mä nyt kuolen! Kaikki kuolen. Mä puristan neutronissa. Mutta minkä takia sä tein näin vaikeen levelin? Oh my god. Mä oon vaan. Bye bye. Ei kiinnosta, vaikka sulla olisi ollut joku kulkunen tyyli. Mä riisettäisin. Hienosti otin tosta kiinni niin, että mä meinasin kuolla. Oh my god! Jos mä nyt kuolisin. Mä ootan, että toi pikku mölli kakkapölly tulee tuolta. Menee takaisin. Mitä se kuuluukin? Eli piippiin. Sitten ymmärrän, niin se taivaan vastakohta. Niin kuin sinne, minne Dark Matterkin kuuluu. Jos mä nyt kuolen. Mä tuon hulluks. Heitän tämän puhelimen seinään. Ja teen itse murhan. Eiks tää leveli ollut vielä tässä? Mä oon pelannut tän kerran ja silloin kun mä... Puh!
te saatte kuulla Paavon rai... Mä en osaa enää puhua. Te ette tiedä, kuinka vaikee tää peli on. Hyvä minä. Oh my god! Ne ketkä suosittelee mun tekemään, ASMR-videoita, laittakaa like tälle videolle. Katsotaan kuinka moni haluu mun tekemään ASMR-videoita. Toivottavasti mä sanon vaan aa, joten... Se on niinku eri äänensävyllä aa. En saa näyttää väkivaltaa mun videoon. Minkälainen päivä teillä on tänään ollut? Mä vaan rakensin niin paljon siitä edellisestä. Ensimmäiseksi pääsin kään läpi. Kukaan ei muista. Katsokaa video. Niin muistatte. Jos nyt putoisin kiroilisin. You just got pranked. Neuvostomaista varmaan osalla. You just got pranked. Mikään ei toimi. Mikään ei toimi tänään. Bla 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 bla. Mikään ei toimi tänään. Bla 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 bla. Hi folks, as you can see, Coin Master peers are sweeping the country. Now let's visit my beautiful village. Oh damn. What's happening here? Johnny attacked my village? Just a second, folks. Just three hammers and revenge! My village is ruined! Cardi! Anybody else want to mess with Cardi B? Dial our Coin Master now. Come on, I'm waiting right here to whip your ass. What? Tämän tuomi on.
joutunut vankilassa tuomioon. Tää niinku tuntuu just täysin sataprosenttisesti. Missä mä oon? Älä sano, että mä just tipuin! Sori, mä just korotin vähän ääntä. Mutta kun mulle tulee kohta rakekohta, mulla on ne kaikki kulkuset ja mä en voi hävitä nyt. Siis jos mä hävin nyt, Hyvä niin kuin wannabe iskelmälaulu. Wii. Voin sanoa, että tää leveli on täyttä helvettiä.